Tripla bäkkäri! No niin, toi tulee intro. Moro, Saara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mulla on semmonen fiilis, mä olisin koittaa jotain ihan uutta. Jotain mitä mä en ole ikin koittanut, jotain uutta harrastusta. Ja mä saan aika hyvän idean tähän liittyen, joten lähdetään kattoon mitä mä keksin. Let's go! No niin, ollaan saavuttu kohteeseen. Nuorisopassi on käytössä kaikille tamperelaisille, seiskaluokkalaisille sekä toisen asteen ensimmäisen ja toisen vuoden opiskelijoille. Ja tämä nuorisopassi tarjoaa nuorille harrastuksia ja tapahtumamahdollisuuksia. Siellä on yli 200 eri vaihtoehtoa 90 eri palvelun tarjoajalta. Tämä nuorisopassi sovelluksen saat tänne 100 euroa käyttörahaa kaikkiin harrastusmahdollisuuksiin. Ja tähän pystyy kirjautumaan koulun sähköpostilla. Nyt vaan, linkki löytyy deskissä. Käy lataan tää sovellus, sieltä löytyy ihan kaikkea. Sieltä löytyy taistelulajeja, rugbya, löytyy musiikkitunteja, löytyy kaikenlaista, joten käykää ihmeessä tutustumassa. Lisätietoja tästä nuorisopassista löytyy Tampereen kaupungin nettisivuilta. Linkki sinnekin löytyy tuolta videon kuvauksesta. Ja mä oikeesti suosittelen, että kun on tällainen mahdollisuus, niin käykää koittaa jotain, mitä ette ole ikinä ennen koittanut tai mitä olette aina halunnut koittaa, mutta ette ollut ihan varmoja, että onko teidän juttu vai ei. Mä aion ainakin tänään koittaa sellaisia lajeja, mitä mä en ole ikinä ennen koittanut, joten lähdetään katsoa, mitä tästä tulee. Nyt ollaan tullut tänne Kauppi Sport Centeriin ja nyt me mennään vuokraamaan Fat Bike. Mä en ole ikinä nähnyt tällaisella pyörällä. Ja muistakaa, että käyttäkää tää nuorisopassi etu vasta kastalla, koska jos sä laitat sen vahingossa kotona, niin se menee ihan hukkaan. Sähkö Fat Bike vuokraus. Tosta vaan swipeaatte. Noin helppoa se on. Etu on käytössä. Tää on näin helppo ja yksinkertainen sovellus. Ja muistakaa lataa. Linkki löytyy videon kuvauksesta. Onhan tää nyt leija. Älkää ikinä ihmiset unohtako pyörää ja kypärää. Siinä ei mitään noloa käyttää pyörällä kypärää, vaan päinvastoin, jos sä et käytä, niin se on vähän nolon mielestä. Nyt on kypärä päässä, pyörä alla. Lähetään katsoa, että mihin tällaista vehkeestä on. Eikö tähän mennä? Mitä mä sanoin muistaakseni 2018 Mallorcalla, että mä en pyöräile enää ikinä. Sen jälkeen mä en varmaan oikeesti pyöräillyt kertaakaan, mutta vaikka sanoin, että pyörät oli vähän eri taso kuin nää. Käy katsoa se video, sitten käy katsoa, se on varmaan mun hulluin video tähän mennessä. Mutta nyt lähdetään testaamaan, että mihin tällaisesta sähkö fatbikeista oikein on. Nauttikaa tästä. Mitäs nyt tapahtui? No, pieni aksidentti. Ei kauaa kerennyt Ronella ilmassa. Sellaista sattuu, ei se mitään. Tää oli oikeesti ihan sairaan hauskaa tää fatbikein ajaminen. Suosittelen kaikille, tulkaa joskus koittamaan, en ois ikinä uskonut, että on näin hauskaa. Ja nyt lähdetään testaamaan seuraavan lajin pariin. Katsotaan mitä on seuraavaksi luvassa. Let's go! Seuraavaksi mennään vähän kiipeilemään. Mä en oikeastaan ikinä ollut tälleen kiipeilemässä. Mä oon kyllä kiivennyt puuhun ja kalliolle ja kaikkea tällaista, mutta niinku, ihan niinku tälleen kiipeilemään seinään. Tulee pelottaa. Jännittää. Se on, näyttää vaikealta. Pitää koittaa uusia juttuja, niistä tulee aina hyvä fiilis. No niin, nyt laitan taas nuorisopassi käyttöön. Täältä valitaan kiipeily ja boulderointi. Pyyhkäistään toinen pyyhkäisy. Kyllä, ja se on siinä, etu on käytetty. Ja sitten ei muuta kuin kiipeily. Let's go. Let's go. Jessikellä kääntää. Tää on valjaat päälle, koska mä en todellakaan saa kiipeä. Mä en halua tippua tuolta katosta alas. Turvallisuus on tärkeä, muistakaa se. Kiipeily, kengät jalkaan. Nyt meitsi on valmis lähteä vähän. Niin, Aralla tulee vaikeuksia noissa varmaan alkuun. Mä luulen, että pääset sitten lopulta kumminkin kaikki punaiset varmaan on vitosia ja 5+. Sitten sinisiä. Mä luulen, että sä ehkä saatat yhden sinisen päästä, mutta alkaa olla tosi vaikeet. No, pitäisikö aloittaa keltaisesta? Vähän haastet heti, et ei mistään helpoimmasta. Okei, missä on siis määränpää? Katossa, korkein harmaa. Sinne lähetään. Se on pakko tehdä. Kyllä tää on kiva koittaa jotain uutta välillä. Tää tuntuu vähän samalta kuin kiipeä, tiiäksä, jossain kalliolla ylös, kun on hypännyt. Ehkä mulla on pientä taas. Ehkä sit osaat tän. Katsotaan. Se on siinä. Ja se on siinä. Tää oli kivaa. Tää oli oikeesti kivaa. Se meni tosi pääsin ylös asti. Ekalla yrityksellä. Sitten vielä vähän vaikeampaa. Sitten päätän hakee vähän haastavampaa. Eli tämmönen on vähän vinoutta ja kaikkea. Pelkkiä mustiin pitäis päästä tonne asti. Tää näyttää oikeesti vaikeaa. Toi äsken tuntui vähän liian helpolta, niin mä ajattelin, että mä oon hyvä tässä. Mutta katsotaan mitä käy nyt. Ok, eli näin. Lähetään. Tää tekee heti alkuun tiukkaa vähän.
Kästiä. Se oli siinä. Tää oli oikeesti vaikea. Ja nyt alas. Tää alas tuleminenkin on kivaa. Nyt ottaa ihan voimia. Stamina vähissä ja tässä kohtaa. Vielä voisi jonkun vähän vaikeamman kohdassa. Kyllä se ehkä se kallion kiipeily auttaa vähän. Tää alkaa näyttää vähän haastavammalta, kun katsoo tätä. Tällaiset nää otteet. Miten nois mukaan pitäisi saada kiinni? Mä en tiedä. Näistä ei saa minkäänlaista otetta. Moro! Moi! Ja tuon on täällä. Mikä tähän? Missä kohdassa? Ei! Oh no! Todella hyvä yritys. Toinen käsi kävi siellä, mutta tää oli niinku ihan erilainen kuin ne aiemmat. Tää oli semmoset sormityöskentelyt. Vitsi, et kramppaa sormis vieläkin. Oli kyllä haastava. Ehkä joku päivä vielä. Kyllä raskasta hommaa tää kiipeily. Nää forearmit on niinku, kattokaa nyt. Ihan niinku, ottaa kyllä, tuntuu kyllä. Vielä viimeinen yritys. Lähdetään hakemaan tällä sinistä. Eli toisiksi haastavinta rataa. Katsotaan riittääkö nää stamina niin sanotus. Paljaat kiinni. Melkein oppii. Tähän on ihan hirveen vaikea heti alkuun. No niin. Oota. Kyllä se alkaa olla nyt silloin tää homma. Lähdetään seuraavalla pari ja nyt kun on kokeiltu vähän kaikkea uutta, fatbikeja, kiipeilyä, jotka oikeesti mulla on ihan uusia juttuja. Nyt vähän jotain tuttuja ja turvallista, eli trampoliiniparkin puolelle! Kiitos. Tramppa sukat, eli tää tarkoittaa sitä, että kohta mennään hyppimään. Vaikka on ollut kiva koittaa kaikkea uutta, niin kyllä se on pakko myöntää, että kyllä tää trampoliini. Parkki maistuu tähän illan päätteeksi aika hyvältä. Pääsee tekemään jotain, mitä vähän edes osaa. Ja tänne on tullut myös kavereita paikalle. Moro! Moi. Täällä on siis 360 vartsakoulu vai? Joo, mä näytän sille. Mä en saa tämän oppiin. Joo, aika hyvä. Nyt päivän viimeinen temppu. Tripla backkäri. Mä en muista milloin viimeksi mä oon tehnyt sitä. Se on pakko tehdä. Joo, menee. Hyvä! Te tiedätte, Nathan, ne jotka tietää, tää ei oo oikein Nathan, mutta aika lähellä. Joten muistakaa siellä buffetteja paljon. Ja nyt on niin kuuma, että on pakko mennä vielä illan päätteeksi painaa vähän kartsoi! Koska ei voi olla video ilman yhtä uimahyppyä mulla. Mulla ei varmaan ikinä ollut, joten nyt mennään vielä uimaan. Mut sitä ennen jätski! Me ollaan uimarannalla! Nettäkin hyppää. Mä uin. Let's go! Hyppää, Harri. Mä laskeudun, Harri. Oikeesti. Nyt katsotaan. Hyvä. Ok, kaikki on halunnut nähdä backkäri jostain syystä, vaikka se on maailman tylsi hyppy, niin tästä teille lähtee backkäri. Ei ihan pyöri. Mä en lopettanut. Sori, mä en osaa backkäryä. Kartsa. Ai. Se on pakko tehdä. Hyvä. No niin ihmiset, kiitos kun katsoit videon, kiitos nuorisopassi. Muistakaa käydä lataamassa, linkki löytyy tuolta alhaalta. Muistakaa tilaa myös kanavaa ja tykätkää videosta, niin tulee lisää videoita. Nähdään ensi videon parissa.